Opi englantia joka päivä. Kuinka sanotaan päivä englanniksi? Day. Yö. Night. Aamu. Morning. Tykkää videosta, jos arvasit 3 ensimmäistä lausetta oikein. Kuinka sanotaan iltapäivä? Afternoon. Ilta. Evening. Keskiyö. Midnight. Kirjoita pisteet kommenttiosioon. Kuinka sanotaan aamunkoitto? Dawn. Hämärä. Dusk. Viikko. Week. Muista tilata kanavani Oppiakesi uusia sanoja joka päivä. Kuinka sanotaan viikonloppu? Weekend.